ok. Ensi keskiviikkona 2.7. me ollaan, Rodrigo, tässä eduskuntatalon edessä kello 10 ylistämässä ja esirukoilemassa. Miltä se tuntuu? Hyvältä se tuntuu. Ja mukana on Ana Paula Valadão, plus hänen bändinsä, 17 brasilialaisia. Ja myös sen lisäksi 70-ääninen ylistyskuoro. Ja yhdessä me ylistetään Jeesusta tässä paikassa. Se tulee olemaan aivan mahtavaa. Se tulee olemaan jotain semmoista, mitä tässä maassa ei ole vielä koettu. Ja sun täytyy olla mukana kokemassa meidän kanssa se. Todellakin. Nouse Suomi! Tervetuloa!